chopper over the town. Niin tällä pystyy ampumaan näitä vissiin. Jolla mä en tiedä, onko mitään merkitystä. Sitten saa tietysti skoreja saa sitten. Niin no sehän se tässä pelissä onkin, että maksimi high score. Onhan se toki tärkeetä joillekin ihmisille kerätä se. En tiedä mitenkä nykypäivänä, mutta on toisko high scoren merkitys varmaan nykypäivänä, pois lukien pinballit tai tämmöset, niin onhan ne aika menettänyt merkityksensä varmaan, niin kuin, että ketä oikeasti kiinnostaa tämmöisessäkin pelissä joku high score. En tiedä. Joku haite commander, jos rivalta muuta veristä ja sellaista. Jaa, mikähän se semmonen olusta. Mitähän sille meidän kommandoreille aikoinaan kävi tuota? Mulla on vaan semmonen muistikuva, että se rupes savuamaan ainakin tuota se. Mut syytä mä en muista kyllä, että miksi se rupes savuamaan, missä vaiheessa. Mitähän sille tehtiin, että se rupes savuamaan? Kyllä haiskoret taisi mennä jo Atari-ajalta, ettei ketään ne kiinnosta, niin en muista mitä meidän se Contrasta 28 kävi, kun se taas mennä paskas. Kyllä, Pamela tykittää helikopterilla menemään tässä nyt. Mä käsitin, että me käytiin se Braddock pelastamassa nyt sieltä jostain. Nyt me lähdetään jonnekin kaupunkiin sitten. Niinhän se heitteli niitä varmaan. Meiltähän meni varmaan kaikki. Mä en tiedä minnekä meidän kaikki Nintendo-kamaakin hävisi yhtäkkiä. Minä en ainakaan niitä ole ottanut, koska meiltä hävisi kaikki Action 5-2 ja kaikki niin jonnekin. Nekin on varmaan mennyt romuna roskiin. Pari muuta, mitkä kiinnostais myös nähdä pelattavan. Bob the Builderin skandinaavinen versio, Winnie the Pooh Adventures in the 100 Acre Woods. Molemmat lastenpelejä, mutta nopeita rykäisyjä. Okei. Noi kuulostaa nuo lastenpelit vähän kohtalokkaalta, mutta kyllä mä niitäkin pelaan todennäköisesti näissä projekteissa. Mut joo. Onko se Bob the Builder joku Fix It Up -versio, vai mikä se on se? Onko se skandinaavinen versio, koska en mä muista ainakin nähnyt, niin tuolla jossain selailun noita pelejä. Mutta tuosta Winnie Poohista mulla ei ole haisua kyllä. Että
No. Voi luoja, että tää on tylsä tämä peli. Ihan äärimmäisen tylsä. Tai oikeastaan ehkä mielenkiintoisimmat niinku kohdat tässä peli. Siis tämäkin olisi varmasti paljon niinku, jos tässä oikeasti tapahtuisi jotta, mutta kun tässä ei tapahdu mitään. Välillä tulee tuo pari kolme ököä tuolta lentelee, tai noita mitä ihme laskuvarjoliitejä no onkaan, niin... Ja sitten tommonen, joka ampuu vaan kahta, niinku vähän jotain lisää. The end! No, siinä oli Game Boy Colorin VIP.